mitä kuuluu, vaikka vastaan, et kaikki on fine. En yksin jaksa jatkaa, en halua upota, kadota kokonaan musta synkkyyteen, tyhjyyteen. En yksin jaksa jatkaa tätä pitkää matkaa, auta mua, kaikki ei oo aina fine, kysy multa mitä. Mistä löydä toivon sen? Kuka antaa vastauksen? Ota mua kädestä kiinni, pysyn vierellä, et yksin ole. Otetaan.